Joo, no niin, moro. Terve YouTube. Ja tänään me kuvataan video, jossa me tyhjennetään maa. Tyhjennetään maa tyhjäksi. Siellä kai on jo vielä, mutta mennään nyt sitten peliin. Ei jäädä jumittaan tähän alkuun. Niin, no niin, ollaan täällä maassa siis ja sulla ei oo adeja. No niin, tyhjennetään tää puoli eka. Tuu auttaa. Hei. MC Aaron, auta mua. Tähän menee aika nopeasti. Ei oo vielä yhtään tilaajaa. Oikeesti tilatkaa mun kanavaa. Tilatkaa se, koska ei tää mun kanava oo pelkkää krovaa. Kaikki ei varmaan tykkää, että mä kuvaisin. Niin. Kaikki ei varmaan tykkää, että mä kuvaisin krovaa. Elikkä mä tuun kuvaan etsikää mun kaverin kanssa ramppavideoita. Muistakaa ehkä. Mä en oo varma. Mutta ehkä tuun kuvaamaan. Niin ja Mikkeli on muista kuunnit. Mitä? Mikällä on muitakin suunnitelmia. On mulla muitakin suunnitelmia. En mä nyt pelkkää krovaa kuvaa. Kuvaan jotain muutakin tällä Mobigenilla. Hei, auta mua, äläkä laiskottele. Mutta tässä menee ihan hirveän kauan. Ehkä sun kannattaa... Ai niin, sä oot laturista. Miten? Nyt oikeesti kertokaa kommenteissa, kun mä just äsken aloitin ton kuvaamisen. Niin kertokaa mulle kommenteissa, että miten mä pystyn poistamaan jotain mun videota. Ja hei! MC Aaron! Backgrounditkin pitää hakata. Ei jaksa, sä voit hakata ne. Sitten mä otan sulta adit pois. Okei. Backgroundit. Mutta mä otan täällä. Niin, kannattaa uskoa mua. Koska muuten ad veke. Tuu nyt auttaa tätä toista puolta. Oikeesti. Rikon nämä mustat jutut. Ai joo, sä rikot ne. Mitsi kattoo jäikö mitään jäljelle. Riko sun ottaa muuta adit pois. Joo, koska mä luulen, että sä et riko niitä, mutta mä annan nyt sulle takaisin. Ja sitten kun oot rikkonut noin, niin tuot auttaa mua tuolla toisella puolella. Ei. Tai no ok. No niin. Mä autan sua hakkaa. Okei, no niin. Rikos sä sitä toista puolta, niin mä rikon tätä. Mulla on niinku pitempi rivi, vähän reilua. Mä ostan sitten, kun mä saan 15 niin täytyy sadekajan kukaan, niin mä otan door moverin tähän maahan. Tulit tubeen. Tulit tubeen. Sun naama näkyy tubessa. Varmaan MC Aaronin eka video, kun on tubessa. Ei oo eka video. Ei, haluatko tulla tubeen? Okay. Joo, tässä saattaa kestää vähän enemmän.
paljon makuvailla 5 ninsaa. Me ehkä sitten toisessa jaksossa myös rikotaan tätä. Tässä saattaa kestää 10 minsaa. En mä tiedä. Ehkä enemmänkin, mutta sen mä nyt kuvaan. Me ei ehkä koko maata tänään rikota. Koska meillä on nyt... Me tehdään nyt jotain. Ainakin tää video kuvataan ja sitten ehkä huomenna tulee seuraava video. Mutta muistakaa, että ehkä tulee tänään vielä yksi. En mä tiedä. Ei ehkä videota. Mutta rikoksia siellä. Rikoksia, niitä mustia siellä. Ok. Nyt tulee täältä kovaa vauhtia. 6 minsaa. 6 minsaa 40. Mun mielestä enää 4 minsaa, niin me lopetetaan tää video ehkä. Onko niin hienoa? Se on ihan surkea lukko. No, sä voisit ostaa CD-packin. Se olisi paljon parempi. Siihen ei kannata kuule säästää. Säästää vaikka Doormoverin tai Jetjammerin tai P-jammeriin. Koska ne on paljon arvokkaampia. No sit mä säästän niin tiellä. No ei sitä saa kaupasta. Niin. Mutta hei, teette vähän nopeasti. Niin, voisitko vähän hidastaa, kun mä en voi tänne rikkomaan omaa puolta. Ylläty sä, jos sä et tipu. Ehkä. Mun levu on tällä hetkellä 9. Mulle voi tällä hetkellä. Mulle voi 5. Se on levu on 5. Kas mä nyt... Juu, kohta taidetaan lopetella tää. Nyt mäkin saisin SL, mutta en mä ole mitään semmoista. Kohta lopetellaan tää. Me saadaan varmaan tää vikarivi. Missä vaiheessa sä oot? Niin. Onko se täällä maassa? Joo, me lopetellaan ehkä nyt. Joten kiitos kun katsoitte videon ja muistakaa tykätä kautta tilata kanava. No eipä mua muuta, se on moro.